Mä en oikein tiedä, mitä voisin tehdä omalta osaltani tämän ilmastonmuutoksen parantamiseksi. No, mä ainakin kierrätän perus muovit, pahvit ja pullot. Se ei siinä hetkessä paljolta tunnu, mutta kyllä se vaikuttaa. Niin, tekee vaan sen, mihin itse kykenee. Nimenomaan. Kukaan ei pysty yksin ihmeisiin, mutta yhdessä voimme tehdä maailmasta paremman paikan. Käsi kädessä ostamalla kierrätettyjä vaatteita autat planeettaa. Sinun tarvitsee vain ojentaa kätesi avaamaan ovemme. UFF. Auttava käsi maapallolle. Hei anteeksi, teiltä putos kukkaro. Oho, katoppa vaan. Voi kiitos kovasti. No, mitä mä pienistä. Auttaminen ei aina vaadi suuria tekoja. Joskus pienellä eleellä voi saada iloa niin omaan kuin muidenkin päivään. Miten voisit auttaa maapalloamme? Voit aloittaa antamalla kätesi ja valitsemalla kierrätysvaatteistamme itsellesi mieluisimman. Samalla saat maapallomme hymyilemään. UFF. Auttava käsi maapallolle. Hei, mitä sä teet? Mulla on tässä näitä vaatteita, joita en enää käytä. Vielä hyvässä kunnossakin. Vihän ne UFFin kierrätyspisteelle. No mutta, kuulostaapa fiksulta. Tekee hyvää maapallollekin. Sitä minäkin. Joku saa antaa näille ihan uuden elämän. Miksei hyvistä teoista saisi kertoa? Saa ja pitääkin kertoa. Pienet arjen sankariteot tuovat kaikille hyvän mielen. Hymyile vastaantulijalle, tarjoa auttava kätesi tuntemattomalle ja tule meille ostoksille. UFF. Auttava käsi maapallolle.